Elikkäs minä olen Vilma, mä opiskelen kauppakorkeakoulussa ja mun elämäntapa on aika tällaista, että tykkään lähteä reissuun opintojen ohessa. Mä asun tässä Punavuoressa Helsingissä tämmöisessä 94-öisessä vanhassa asunnossa, mikä on aivan ihana. Mä asun mun kahden hyvän ystävän kanssa ja me ollaan sisustettu tälleen värikkäästi ja hauskasti tää. Me oltiin lähdössä Islantiin kämppisten kanssa ja sitten kauppiksessa joku oli silleen, että hei, miksi te laitat teidän kämppää niinku Airbnb kautta vuokralle? Sitten mä olin silleen, että ei me saada aikaiseksi. Niin sitten se sanoi, että no tsekkaapa majoitusapuri.fi, että sen kautta sä pystyt vuokraa sun asunnon ja ne hoitaa kaiken. No oikeastaan majoitusapuri.fiin suhteen ei ollut mitään huolenaiheita, mutta vähän mietittiin tuota Airbnbtä, kun silloin joskus vuosi sitten niin sitä ei hirveän moni ollut vielä käyttänyt niin kuin meidän tutuista ja sitten vähän pelottiin, että jos sieltä voi tulla ihan kuka vaan. Mutta sitten niin kuin kuultiin just majoitusapurilta, että kaikilla niillä käyttäjillä on niin kuin omat profiilit, mihin kuka vaan saa kirjoittaa arvostelun, mikä lisää sitä luotettavuutta. Käytännössä se toteutui niin, että majoitusapurilta tuli yksi henkilö tänne meidän kämpälle, otti valokuvat, sitten ne teki profiilin ja sen jälkeen seuraavan kerran ne ilmoitti meille, että tämmöiset henkilöt olisi tulossa teille, kun te olette Islannissa. Ja sitten me hyväksyttiin ne ja sen jälkeen me tultiin kotiin reissusta. Jääkaappi oli täynnä ruokaa, koska Airbnb-asukkaat oli jättänyt. Ja saatiin hyvä summa siitä. Majoitusapuri.fi ottaa 40% siitä koko Airbnbin lopullisesta summasta, mikä me saadaan, mikä ei tuntunut meidän mielestä yhtään pahalta, koska me ei just tehty tämän eteen mitään. Me ei oltaisi voitu vuokrata sitä silloin niin kuin itse, koska ei me oltu antaa avaimia. Niin me saatiin siitä kuitenkin hyvät rahat silleen ilman tekemättä mitään. Erityisesti ihan kelle vaan. Eli kaikille, joilla on kämppää, jota ne haluaa vuokraa, jos ne on vaikka lähdössä reissuun, mutta ehkä semmoiselle, joka ei jaksa sitten nähdä vaivaa. Eli se on kuitenkin, kun sitä Airbnbtä niin hoitaa, niin se on aina se, että sun pitää kontaktoida, laittaa viestiä asiakkaiden kanssa, monet peruu ja näin, että on siinä oma säätönsä. Ja semmoiselle, joka haluaa vaan, niin kuin, että kämppä vuokrataan, rahat tulee tilille. Totta kai! Joo, käyttäisin